sepät. Jännittävään seikkailuun nyt kaikki vuorollaan. Niksuu, niksuu, niksuu. Lelumaassa oli kuuma kesäpäivä. Niksu ja Tessinalle olivat matkalla Isokorvan luo eväsretkelle. Eikö olekin jännittävää? Tänään on juhannus, keskikesän juhla ja vuoden pisin päivä. Isokorva sanoi, että juhannus on juhlapäivä. Silloin hän lähtee aina eväsretkelle. Toivottavasti hän ei pahastu, että pyysit minutkin mukaan. Ei tietenkään. Hän ilostuu siitä. Liikettä, Slarvi. Otetaan selvää, missä se piknikki on. Nyt on kuuma. Eiks mä saa jäädä varjoon vahtiin tota sun muinaisloitsukirjaas? Jos sä et nyt tuu, mä läiskään sua tällä kirjalla päähän. Onpa hauska, että tulit mukaan, Tessi. Tämä on hieno yllätys. Maamies Olki sanoi, että saamme leiriytyä Yläniitylle. Nyt sitä mennään. Vai Yläniitylle? Perään. Ai, voi herttanen sentään. Loistava juhannussää. Toin yllätysherkkua. Jäätelöä. Nami. Tämähän on sulanut. Ei se mitään. En jaksa syödä enää palaakaan. Ai, juodaan se vaikka myöhemmin. Hohoho, nyt maistuu pikkunokoiset. Sama täällä. Varotaan vain, ettei aurinko pääse polttamaan ihoa. Minä en pala. Minä olen puuta. Ai. Varo kumminkin, ettei maalisi halkeile. Nyt ne taitaa nukkua. Ja nekoisi. Tuus tänne pitelle tätä mun arvokasta taikakirjaa, kun mä luen muutosloitsun tolle autolle. Joo, mä pitelen. Muuttuos tee, muuttuos vää, ilkeäksi tuu kaiken päivää. Nyt mua seuraa, ja mitä käsken tee, muuttuos vää, muuttuos vee. No niin, nyt sä oot mun vallassa. Me hakee Niksu ja sen kaverit ja tuonne Veikkolaan, ymmärrätkö? Mennään ottaa niitä. Nuo nokoset eivät virkistäneet tarpeeksi. Minä tiedän, mikä meitä virkistäisi. Mennään vaikka meren rantaan ja uidaan siellä. Joo, mennään. Hyvä ajatus. Ja nyt rantaan. Oi hurja, mikä hätänä? Mitä sinä teet? Me haluamme eteenpäin. Mihin sinä olet matkalla? Rannalle me haluamme. Tällä autolla on oma tahto. Tänään on ihan liian kuuma. Sää ei ole minun vallassani, herra Jumbo. Apua! Kestä sentään mikä meteli. Olkaa nyt hiljempaa. Lakatkaa huutamasta. Nyt on liian kuuma pitää tuollaista mekkalaa. Anteeksi. Pyydän anteeksi. Vai Veikkolaan tämä auto tulikin. Emmehän me tänne halunneet. Nyt minä olen tosi vihainen. Ja kohta sä oot vielä vihasempi. Gobbo! Lopultakin. Nyt alkaa jo hämärtää. Miksi te otitte meidät vangiksi? Ja mitä te teitte autolleni? Mä halusin Isokorvan, joten mä luin loitsun. Joo, tästä muinaisloitsukirjasta. Loitsu haihtuu pian. Saanen kysyä, mitä te oikein minusta tahdotte? Tää arvokas loitsukirja sisältää muinaista peikkotietoa, ja se kiertää peikolta peikolle. Tuhansien loitsujen joukossa on yksi tarina, joka kertoo, että jossain täällä mettässä on juhannuksen taikapuu. Vai sillä lailla? Ja juhannusyönä puuhun kasvaa kultalehdet. Sehän on tänä
yönä. Slarvi ja mä halutaan löytää se puu ja poimii ne lehtykät. Sitten me ollaan rikkaita. Rikkaita, meistä tulee rikkaita. Toki Slarvi. Tämä kallis kirja pakisee tyypistä, joka istutti sen taikapuun. Ja se on Tonttu Pitkäparta, sun isoisäs. Meistä tuntuu, että sä tiedät, missä se puu on. Sä tiedät, ihan varmalla tiedät. Hiljaa. Sun on nyt vietävä meitit sille vetäjälle. Ei ikinä. Ole kiltti ja näytä niille se puu. Tessiä pelottaa. Ei pelota. Mutta minua pelottaa. En halua olla tässä verkossa. Ai. No hyvä on. Minä vien teidät juhannuksen taikapuun luo. Rikkaita, meistä tulee rikkaita! Käypäs hakemassa säkkejä. Usko pois, tästä ei seuraa mitään hyvää. Kiirettä! Konstaapeli, lopultakin vähän viilenee. Mikä helpotus. Mitäs tämä auto haluaa? Missä Niksu on? Se haluaa kertoa jotakin. Kipinä, sinähän ymmärrät autojen päälle. Mitä se sanoo? Niksu taitaa olla pulassa. Aato haluaa, että sinä lähdet sen mukaan. Meikäläisen on täytettävä velvollisuutensa jopa juhannusiltana. Saatat tarvita apua. Tääks se taikapuu muka on? Missäs ne kultalehdykät on? Odottakaa keskiyöhön. Keskiyöhön vai? Se on kohta. Tämähän on vuoden lyhin yö. Ja aamulla meitä kaikkia väsyttää. Onks nyt keskiyö? Keskiyöhön on aikaa vielä 1 sekunti. Katsokaa, kultaisia lehtiä. Oi, kuinka kauniita. Rikkaita! Nyt me ollaan rikkaita! Odottakaahan, niin näette. Tuo on juhannuksen taikapuu. Slarvi, säkki tänne! Nyt kerätään ja äkkiä! Nyt te ootte vapaat. Slarvi, mennään. Lain nimessä, pysähtykää! Jeparit! Jalatalle ja äkkiä! Senkin! Lopultakin Mekku saa koisi. No niin, mitäs vahojaan nämä peikot ovat nyt raataneet? Noituivat minun autoni. Ja varastivat kaikki kultaiset lehdet juhannuksen taikapuusta. Sittenpä passitammekin heidät kamarille telkien taakse. Missäs te lehdet muuten on? Noissa säkeissä. Eihän näissä säkeissä ole mitään. Nämä ovat ihan tyhjät. Mihinkäs ne ovat hävinneet? Tämähän onkin taikapuu. Sen kultaisia lehtiä ei kukaan voi poimia. Jos joku yrittää sitä, lehdet haihtuvat ilmaan muutamassa sekunnissa. Ihanko totta? Ihanko totta? Ei teistä tullutkaan rikkaita. Ja puuhun kasvaa uudet kultalehdet taas seuraavana juhannusyönä. Saanko tulla katsomaan niitä ensi vuonna? Tuskin maltan odottaa, vaikka se onkin vuoden lyhin yö ja minua niin väsyttää. Hyvää yötä, Niksu. Niksu, pikku Veikko pikku autossaan. Niksu, tiuku kilkataan nyt miekkonen, onnellisin on lelumaan. Kaikki Niksun ystävät kohta pääsevät jännittävän seikkailun nyt kaikki vuorollaan. Nyt on aika nyökyttää ja vilkuttaa. Väsyneenä painaa Niksu päänsä tyynyyn ja odottaa, mitä huomen tuo tullessaan.